Ei mulla mitään lisättävää kyllä. Onko siellä kysyttävää? Ei. Mulla olisi paljonkin, mutta mä en kerro, mitä Jorma kuiskas mulle. Rikkinäinen puhelin. Katsotaan, miten se tapahtuu. Joo. Joo. No niin. Se oli huono vitsi, mutta... Ei, no mutta se saattaa olla näinkin. Joo. All right. Saa mennä. Tai siis... Minne? Loistavaa! Näin!